Strategia on hyvä renki, mutta huono isäntä. Väite voi äkkiseltään tuntua kummalliselta, mutta siinäpä onkin vinha perä. Mä olen muutaman kerran nähnyt yrityksiä, jotka niin tehokkaasti ja jääräpäisesti toteutti vanhaa strategiaa, että törmäsivät seinään. Missä vika? Vanhasta strategiasta oli tullut isäntä. Uskomuksia ja bisnesoletuksia ei enää kyseenalaistettu. Numero- ja tehokkuusajattelu jyräsi kaiken. Asiakkaille tuotettava hyöty, juuri se alkuperäinen toiminnan tarkoitus, oli hämärtynyt ja unohtunut. Samaan aikaan asiakkaiden tarpeet ja toiveet olivat muuttuneet ja uudet kilpailijat tuottivat asiakkaille parempaa hyötyä. Oltiin jääty monta askelta jälkeen ja oltiin putoamassa kelkasta. Muista siis pitää strategia renkinä. Kehitä asiakkaille tuottamaasi hyötyä, kyseenalaista oletuksia, haasta ajattelua, toteuta ja ohjaa ketterästi. Suuri tarkoitus ohjaa toimintaa.